alkaa olla kyllä vähän semmoista, että älä kokeile kotona. Melkoinen tuuli. Mä lähdin nyt pois tuolta suojaisesta Lahdessa. Tuolla edessä on toi saari, mihin mä toivon pääseväni. Aika pahalta näyttää. Tervetuloa takas kanavalle. Mä oon tänään Nauvassa meloomassa mun backraftin kaa. Jos ette ole nähnyt ensimmäistä videoa, kun mä tein tästä backraftista, mä laitan linkin tähän, niin voitte käydä kattoo. Mutta tosiaan tänään olisi tarkoitus mennä Autiosaarelle, olla siellä yötä teltankaa ja huomenna aamulla sit meloo kohti Turkuun. Tänään on keskiviikko, elokuun 6. päivä. On aika tuulista ollut, 15 metriä sekunnissa tuullut. Nyt on vähän tyyntynyt, enää on 10 metriä sekunnissa, mutta silti tosi kova tuuli. En ole tämmöisessä tuulessa ennen meloonut backraftin kaa, et en tiedä mitä tästä tulee. Toivottavasti kaikki menee hyvin. Lämpötila, nyt on 18 astetta. Mulla on taas mun polkupyörä mukana tässä backraftissa, eli mun ei tarvii enää mennä samaan paikkaan, mistä mä lähdin meloomaan. Tarkoitus olisi huomenna aamulla meloo täältä Nauvasta Paraisille, mutta en tiedä mitä siitä tulee, jos on tämmönen tuuli kuin tänään on ollut. Mutta on ainakin myötätuuli, että lounaasta tuulee, niin koko matka kotiin pitäisi olla myötätuuli. Oli aikamoinen haaste polkeekin tänään, kun oli 15 metriä sekunnissa vastatuulta. Maileissa se taitaa olla joku 33 mailia tunnissa. Nyt se on vähän tyyntynyt, että on enää 10 metriä sekunnissa eli joku 23 mailia tunnissa. Mut silti kun te tuosta veden pinnasta näkee, niin ei ole todellakaan mikään peili tänään tää meri. Katsotaan mitä tästä tulee. Pääsee ainakin tää backrafti nyt ihan kunnolliseen testiin. Tää alkaa olla kyllä vähän semmoista, että älä kokeile kotona. Mut mulla oli tänään aikaa lähteä yöksi saarelle, niin oli pakko hyödyntää se. Huomenna mun pitää olla 4 aikaa iltapäivällä Turussa. Niin tää oli oikeastaan ainut päivä nyt lähipäivinä, kun mulla on mahdollisuus lähteä telttailemaan. Melkoinen tuuli. Mä lähdin nyt pois tuolta suojaisesta Lahdesta, missä mä kuvasin ton alun. Niin heti huomaan näistä aalloista ja tuulesta, että täällä oikeesti on tänään aika kovat alle. Tuolla edessä on toi saari, mihin mä toivon pääseväni. Aika pahalta näyttää. Joo, oli pakko kääntyä ympäri. Ei tullut mitään. On aika varma, että tää olisi keikannut tää vene. Tuntuu, että toi tuuli lähti nyt muutenkin kiihtymään, niin mun täytyy tänään sit tyytyy telttailee tähän rantaan jonnekin. Vähän harmittaa, olisi ollut niin kiva mennä tonne saareen yöksi, mutta ei voi mitään. Tää oli vähän tiedossa, että tässä voi käydä tälleen. Mut onneksi täällä on Pääsaaren puolellakin on ihan hyviä telttapaikkoja, et ei se mitään. Toivottavasti huomenna aamulla kuitenkin tää tuuli olisi tyyntynyt, niin pääsee sit meloomaan. Tänään tästä ei tuu kyllä mitään. Joo. Pääsin ehkä tohon puoliväliin. Ja sitten oli pakko kääntyä. On nyt tosiaan tässä ihan tässä rannassa jo. Tosta varmaan pääsee rantautumaan. Joo, merenkäynti vaan yltyy täällä.
huono idea edes yrittää, mutta pakko sitä oli yrittää. Rantaa selvitty, miehistö ja kaikki tavarat saatu turvallisesti takaisin lähtöpisteeseen. No, ei ole ihan sama paikka mistä lähdin, mutta aika lähellä. Oi voi. Tossa näkyy noi kamat. Ja tonne mun piti mennä. Ja täällä niinku silleen huono keli on. Nyt alkaa aurinkokin paistaa. Nyt toi aallot oli vaan liikaa tällä kertaa. Ja ehkä toi tuulikin. Kyllä se tuuli alkoi kuitenkin. Toi tuuli alkoi sen verran puskemaan mua väärään suuntaan, niin ei sit varmaan olisi tullut mitään. Mutta joo. Mä olen nyt etsiä täältä telttapaikkaa täksyväksi ja tosiaan palataan sit kun mä oon löytänyt jonkun paikan. Telttapaikka löytynyt. Se näkyy tässä mun takana. On muuten aika makea näköala. Mä olin ihan kahden vaiheella, että lopetaks mä tän kuvaukseen. Mä alkoi jotenkin ärsyttää niin paljon toi, että mä en päässyt melomaan tänään. Mut ei se mitään. Ehkä tää on enemmän aitoa sitten, kun kaikki ei meekään ihan niinku suunnitelmissa. Luulen, että toi on sen verran tasainen paikka, että siihen ehkä saa teltan. Ja jos ei, niin täällä on kyllä muitakin paikkoja. Esimerkiksi toi näyttää semmoselta. Mut katsotaan. Siinä se nyt olisi pystyssä. Mä koitan sitä vähän vielä liikuttaa ja haen mahdollisimman tasaisen paikan. Mä jo testasin sitä, niin se ei ollut ihan suorassa. Niin mä pikkasen liikuttelen sitä tossa ja haen sen kaikista tasaisimman kohdan ja sitten teen lopullisen kiinnityksen. Meni jonkun verran aikaa, että sai se asemoitua hyvin, mutta nyt siellä sisällä on täysin tasasta, niin on sit mukavempi nukkua. Tää on TFS Stars 2 Pro teltta. On kyllä tosi mukava. 2 hengen teltta, missä on sit 2 sisäänkäyntiä ja 2 katosta. Kello tulee nyt
Ja 8:15 mä alan seuraavaksi ruoanlaittohommia ja menen tonne telttaa sisälle vaan chillaa. En aio kuvata tänään enää enempää. Ollut aika raskas päivä ja varmaan ensi kerralla sitten ihan kunnon video ja esittelen siinä tota telttaa. Ja toivottavasti pääsen sitten tonne saareen yöksi. Johonkin noista, mitkä näkyy tuolta taustalla. Nyt tuolla sitten olisi ollut täysin tyyntä. Niin kuin aina illaksi tai yöksi tyyntyy toi meri. Niin nyt olisi ihan helposti päässyt melomaan tonne saareen. Mut se on tässä kohtaa vähän myöhäistä. Mutta ei mua oikeastaan haittaa se enää, koska mä löysin niin hyvän telttapaikan, mistä on mielettömät maisemat. Just kattelin tota auringonlaskua. On kyllä ollut tosi upea. Huomenta. Kello olisi nyt 8 aamulla. Lämpötila katoin, että on 17 astetta. Ei tippunut alle sen. Oli tosi lämmin. Mukava yö muutenkin kaikin puolin. Katoin, että 5 metriä sekunnissa lupaa nyt tuulta. 8 metriä sekunnissa puuskissa. Elättelen toivoa, että pääsisin melomaan. Mut ei sitä tiedä ennen kuin kokeilee. Joo, kyllä tänne vähän tuulee, mutta ei läheskään niin paljon kuin eilen. Huomaa heti tosta meren pinnasta. Mä keitän nyt aamukahvit, sen jälkeen mä pakkaan kamat ja lähden tonne rantaan. Mä voisin tässä samalla kun juon tätä mun aamukahvia, niin esitellä vähän tätä telttaa. Eli tää on TFS, The Free Spirit Stars 2 Pro teltta. Tää on kiinalainen merkki, mutta se ei tarkoita, että se on mikään halpis teltta. Eli tää maksoi 300 €. On laadukkaista materiaaleista tehty, paljon ominaisuuksia, saanut hyvät arvostelut. Ehkä kuitenkaan ihan sama kuin noi eurooppalaiset Fjällräven tai Hillebergin teltat, mitkä maksaa tonnin, mut huomattavasti parempi kuin joku perus Stockmanni-teltta. Tää on mun ensimmäinen tämmönen vähän parempi maateltta. Tää on 2 hengen teltta. Tässä on 2 sisäänkäyntiä, 2 katosta, mitkä saa myöskin kokonaan auki. Mä hommasin tää teltta alun perin mua ja mun tyttöystävää varten, että me mahduttais molemmat sinne. Mut nyt mä käytän tätä ihan sooloreissuillakin, että painaa vaan 2 kiloa about ja menee aika pieneen tilaa pakattuna. Niin on kyllä tosi tyytyväinen. Ja sitten tää kupoliteltta on siitä tosi mukava esimerkiksi tämmöisillä kallioisilla alustoilla pystyttää, kun sitä, no ensinnäkin se on helppo saada pystyyn ja sit sitä on tosi helppo siirrellä, kun se ei ole tappia varassa. Mä kyllä kiinnitän se aina tämmöisten kivien kanssa ja eilenkin oli aika tuulta, niin laitoin pari noita myrskynaruja kiinni, kun näkyy tossa ja tällä puolella. Mut tää on aika vankka paketti, et ei kyllä lähde niinku pienessä tuulessa mihinkään. Eikä juurikaan heilu, et on tosi tyytyväinen, että on saanut
näin niinku kireeksi, et ei lepata kuin hullu tai pienessä tuulessa. Tossa näkyykin toi merkki. Mutta tässä on hyvät ominaisuudet, löytyy tuplaovet, eli on toi hyönteisverkko-ovi ja sitten on myöskin toinen ovi, ihan peittävä materiaali, että saa kokonaan suljettua tämän sisäteltan talvea varten tai kylmempiä ilmoja varten. Valmistaja sanoo, että on 4 vuoden ajan teltta, että menisi talvellakin. En ole itse päässyt vielä testaa, kun on kesä. Mulla on täällä sisällä mun Zenbivi viltti, lakana ja sitten on Lighttour ilmapatja. Ja mulla on täällä kaikki mun kamat, että tuossa esimerkiksi näkyy mun rinkka. Ja tää on tosiaan 2 hengen teltta, mut toimii myös soolokäytössä. Voin näyttää myöhemmin, että millaiseen tilaa tää menee pakattuna. Tämmöiseen pakettiin tää menee sitten. Eli tässä on kepit ja tässä on sitten se teltta. Ja se tuli lisäksi muuten semmonen lisäpohja eli footprint. Se on myös täällä sisällä. Kamat olisi nyt pakattu. Mä suunnistan takas tonne rantaa ja lähden siitä melomaan. Tossa mä olin viime yönä. Leave no trace, as always. Oli kyllä hyvä paikka. Tästä ei olisi kovin kiva tippua alas. Aika jyrkkä toi kallio. Varmaan joku 30 metriä, ehkä enemmänkin korkea. Mut joo, tuolla alhaalla on toi ranta, missä mun pyörä on. Sinne mä oon menossa. Tässä meneekin tämmönen polku. Paljon mukavampi kävellä heti kun löytää polun. Jonkun verran kaatuneet puita näyttää olevan myrskyn jäljiltä. Oho. Tuolla kallion päällä jossain mä olin viime yö. Tosi korkea ja jyrkkä kallio. Mut tosi jees näköala. Ja siinä onkin mun pyörä. Yes. Ei ollut kukaan varastanut. Toisaalta en ihmettele, ettei täällä ole ketään. Miltäs tää meri nyt näyttää? Näyttää siltä, että ei oo kyllä tyynikeli, mut ehkä tossa pärjää. Katsotaan. Vene saatu täytettyä, enää pitää kaikki pakata siihen ja lähteä meloon. Tuuli vähän yltynyt. En tiedä tuleeko tästä tänäänkään mitään. Toivottavasti. Ainakin on myötätuuli, mut sekin voi olla liikaa, jos sitä on liikaa.
No niin, time to go. Vamos. Tää meni hyvin. I'm happy. Nyt sit vaan melomaan. Tällä myötätuule on mukava meloa, koska vaikkei melois, niin silti menee nopeampaa kuin tyynellä kelillä melodessa. No en tiedä meneekö nopeampaa, mutta aika lähellä kuitenkin. Vitsi, tää on kyllä nättiä. Aurinko paistaa, sininen taivas. Pikkasen on tuulta, mut ei liikaa. Ei tuu sentään tänne veneeseen. Ainakaan vielä. Mä olen nyt matkalla tosiaan kotiin päin, Paraisille päin ja sieltä Turkuun. Tossa olisi ollut se saari, mihin mä halusin mennä. Tai yritin mennä eilen, mutta en mä päässyt sinne. Ja no ei näy sitä kallioa, missä mä olin yötä, mutta mä olin tossa niinku pääsaarella. Tai tossa oikealla puolella se on. Tuolla vasemmalla puolella on noit saaria. Joku päivä vielä. Tätä on bike rafting parhaimmillaan. Eilen se epäonnistuneen yrityksen jälkeen mä olin vähän masentunut, mutta nyt elämä hymyilee taas. Mä veikkaan, että tästä tulee ihan mielenkiintoinen video. Ei mennyt niinku käsikirjoituksessa, mutta kyllä tässä silti hyvä reissu tulee. Ja tuli. Tää takki on kyllä liikaa. Aurinko lämmittää sen verran paljon, vaikkei täällä ole asteita kuin ehkä 18. Huomattavasti mukavempi nyt ilman takkia. Aurinko meni kyllä heti pilveen, mutta eiköhän se tuolta pian tuu. Käytän nyt tossa kamerassa semmoista asetusta kuin Horizon Balancing. Eli se pitäisi pitää se koko ajan se horisontti täysin vaakatasos. Mulla on tälläkin hetkellä toi kamera ihan vinossa tossa rinkan päällä, niin mut se kuva pitäisi olla kuitenkin suorassa, et pitäisi olla aika hyvä asetus. Mä katsoin just kartasta, että tästä on 20 kilometriä noin Paraisten keskustaa, johon mun oli tarkoitus meloa ja siitä sit jatkaa pyörällä Turkuun. Tuolla näkyy toi kallio, missä mä olin sen mun puuteltan kaa, sen Tentsilän kaa. Mulla on siitä se video, niin se on tuolta. Nyt mä oon Paraisten ja Nauvan välisen lautalla, kuten näkyy tuolla nuo keltaiset. Semmonen varmaan 5 kilometriä jo tultu. Aika mukavasti, pelkkää myötätuulta. Muutama veneilijä ja purjevene tullut vastaan. Ne on kyllä tuijottanut mua aika pitkään, mutta on ne kyllä moikannutkin. Seuraavaksi sitten olisi tarkoitus ylittää tää saarten välinen merikaistale. Ja tosi nätti ilma. Ei ole liian kuuma. Aurinko paistaa, sininen taivas. Mukava myötätuuli. Tästä ei niinku Suomen kesä enää parane. Tääkin reissu on hyvä osoitus siitä, että kannattaa vaan lähteä eikä jättää lähtemättä. Ja oli vähän kahden vaiheella, että lähdekö mä tänne, kun oli luvattu niin kovaa tuulta. Onneksi tulin. Edessä näkyy Paraisten saari. Tuolla vasemmassa reunassa on Airisto. Ja tuolta takana näkyy Nauvosaari, missä mä olin ja mistä mä lähdin. Ja nyt mä oon aika lailla näiden kahden saaren välissä. Pientä aallokkoa, mutta ei mitään liian pahaa. Ei vielä ole ainakaan tullut meripahoinvointia. Tuuli on vähän kiihtynyt ja aallot on aika isot. Vähän alkaa jännittää tässä, mutta mä oon jo melkein perillä. Ja toi purjeveneilykin hurjaa touhuu.
Jotenkin mua pelottaa, että toi kaatuu. Mutta ei ne ilmeisesti sit kaadu, vaikka ne menee ihan tolleen vinoon. Ehkä se ajattelee, että häntä pelottaisi olla tässä kumiveneellä. Se on varmaan ihan aiheellinen pelko. Täällä on aikamoinen merenkäynti nyt tällä hetkellä. Oikeastaan aika samanlainen kuin eilen illalla, kun koitin mennä siihen saareen. Mut nyt se tulee onneksi aika lailla suoraan mun takaa, niin ei se heiluta tätä venettä niin paljon. Olisiko siinä hyvä ranta, mistä nousis ylös? Selvittiin, nyt voi jo sanoa niin. Melkoisesti tohon loppuun kohden kyllä yltyi toi tuuli ja aallokko. Et jos olisin tiennyt, että tämmöstä on, niin en ois kyllä välttämättä lähtenyt kumiveneellä. Niin nopeasti muuttuu nämä olosuhteet täällä merellä. Pakko sanoa, että tää on kyllä mun tähän asti siis reissuista paras. Vaikka tää alkoikin vähän huonosti. Mutta tää kun olosuhteet on vähän tämmöiset hurjemmat, niin tää on oikeastaan aika siistiä. Mä niinku tykkään tästä, että tässä on jännitystä ja tässä on haastetta. Tietenkin tää voi olla vähän vaarallista, mut tekee porukka nyt hullumpiakin asioita kuin tää. On kyllä tyytyväinen kanssa tähän backraftiin. Tää on ihan hyvin pitänyt nyt puolensa tämmöisessä aallokossa ja kovassa tuulessa. Joo, tänään on torstai, elokuun 7. päivä. Ja oon huomannut, että on huomattavasti hiljaisempaa kuin heinäkuussa. En tiedä, onko koulut vielä alkanut. Ei ne välttämättä. Olisiko ne alkaa tänään tai ihan tässä lähiaikoina. Ja ihmisten kesälomat alkaa olla ohi. Niin se tarkoittaa, että kaikki tämmöiset paikat, saaristo- ja mökkipaikat hiljenee tosi paljon. Mulle se on ihan hyvä. Mä tykkään olla rauhassa täällä. Kelit on kans ehkä nyt miellyttävämmät, kun koko heinäkuu oli melkein semmoista lähes 30 asteen hellettä. Niin se ei ehkä tämmösiä aktiivitouhua ole kaikista paras. Nyt on sit semmoista mukavaa parikymppiä. Vasemmalla airista. Ja oikealla on sit ilmalöö. Sturmalöö. En tiedä kumpi. Mikä tiedä olis lausuuks oikein ruotsinkielistä nimeä. On muutenkin ruotsinkielistä seutua tai kaksikielistä seutua tai parain. Ihan tyyntä täällä. Sitten taas täällä niemen toisella puolella, niin kuin arvelinkin, ei pääse toi lounastuuli puhaltamaan tänne. Ja tuntuu, että vauhtikin vähän hyytyi, kun vasta myötätuuli loppu. Semmonen 10 kilometriä melottu. Kello on nyt 1:30. Ja mun mielestä mä lähisin 11:30 aikaa, niin pari tuntia meni. Tästä olisi vielä toiset 10 kilometriä varmaan paraisesti kaupungin keskustaan. Nyt ei oo aikaa. Et se jää sit ensi kertaa se pätkä. Tuossa on vieressä semmonen silta. Mä ajattelin, että mä pääsen varmaan siitä rantautumaan ja poljen siitä kotiin. Mut mä luulen, että mä lopetan tän videon tähän. Kiitti, että jaksoitte kattoo. Ja jos tykkäsitte, painakaa laikkia ja tilatkaa kanava, niin tulee lisää sitten tän tyyppisiä videoita. Se on morjens!